Seuraavaksi vuorossa niin ikään Espoon kehähaista Max Hynninen vastaan Santeri Oikarinen Kickboxing Team Oulu. Niin ikään. Tässä on viimeiset kolme ottelua samojen salien välillä käyty. Niin. No niin, sitten tosiaan päivän 15 ottelu. Miehet alle 61,2 kiloa siniseen kulmaan, Espoon kehähait. Max Hynninen ja häntä vastaa sitten tuonne punaiseen kulmaan Kickboxing Team Oulun Santeri Oikarinen. Ja tää on tosiaan niin kuin kollega tuossa aikaisemmin sanoi, niin tää on nyt kolmas peräkkäinen finaaliottelu kyseisten salien ottelijoiden välillä. Kyllä. 1-1 tällä hetkellä voito. Ottelun 16 valmistautuu Johan Anua Rest, Ilves Laguirin Espoon. Kaksi vakuuttavasti otellutta nuorta miestä finaaliin ja nyt sitten nähdään, että miten hyvin heidän ottelutyylinsä sopivat toisia vastaan. Nyt mennään. Hynnisellä Tiger Muay Thain musta, oranssi, valkoiset shortit ja sitten Poikarisella. Oliko Crestin? Kickboxing Team Oulun tietysti punaiset housut. Niin, Crestin. Crestin housut, niin, joo, kyllä. Crestin housut, kyllä. Hynninen no, yläkertaan. Kyllä. Poikarin oli hereillä hyvin sen kanssa, kyllä. Sitten potkaisee sinne alemmas Hynninen. Poikarinen lähtee Superman Punchilla. Hynninen rokottaa pohkeeseen, vai oliko reite ihan näin tuossa. Se on kyllä jaeltu aika monta. Ja sieltä hyvä pysäri sinne yläkertaan. Kyllä, aika paljon jaeltu potkuja heti tähän ykkösenä alkuun, puoli ja toisi. Oikarinen lähtee hakemaan, mutta Hynninen haistaa. Ja sit, nyt on vahva kahden jalan alas vielä. Teknisesti erittäin hieno, sai räpättyä jalat saman tien. Joo, tuonne ihan niinku polvitaipeiden alle kyllä suoraan. Ja mutta Maxhan kyllä osaa myös tämän mattopelin, että sinällään tässä nyt ei välttämättä olla vielä hirveän vaarallisella. Nyt tosin Oikarinen fiksusti sitoo jalat kiinni, ettei Hynninen ei pääse pelaamaan tuota. Hynninen lähtee nostamaan guardia sinne päälle. Joo, se aina välillä pääsee unohtumaan näiden nuorien kundeen toi, miten ne jalat taipuu joka suuntaan. Kyllä. Hynninen rankoo sieltä guardista. Ja lähtee kaivamaan kättä. Kyllä, ja triangeli on kohdalla. Nyt näyttää siitä, että kohta on niho, nilkan nivel. Ei, mutta nyt sai, nyt sai kiinni sen. Triangeli on kiinni. Nyt on syvällä. Nyt on syvällä. Tasonen! Lähteekö samalla tavalla rakentamaan kimuraa? Taputtaa! Max Hynninen tekee juuri sen, mitä häneltä odotettiin. Kyllä. Aivan jäätävää osaamista. Siinä ei kauan mennyt, hei. Ehkä minuutti vähän reilu, voisiko kaksi. Joo. Ja niin, vaan taas triangeli löytää tiensä sinne kaulavaltimoihin. Kyllä. Joo, ja ottiko sitten tosiaan vielä sieltä käden mukaan kivasti? Sai sieltä niinku väännettyä. Joo, sai. Elikkä triangel, kimura, amerikaana. Mikä se trangi, onko se nyt viimeksi ristittiin? Trangia. Miesten 61,2 on. Se oli lyhyestä virsi kaunis. Sininen kulma. Oli kyllä Hynniseltä vakuuttava esitys. Seuraava poikittain jatkoa. Eli
Uskallan sanoa, että amatöörin puolella siinä on kyllä tämä painoluokan kuningas tällä hetkellä. No kiistatta. Ei pelkästään sen takia, että voitti nyt mestaruuden, vaan niin kuin muutenkin tekeminen on ollut kyllä tosi vakuuttavaa. Ja Maxin kehityskaari on ollut sellaista hyvin lineaarista, että se on koko ajan mennyt eteenpäin ja hän tosiaan on käynyt ottaa kovin eri tuolla Taimaassa, että se varmasti näkyy myös. Roksia, miehet 61.2 kiloa, Valtteri Kivistö. Hopeaa, kickboxing team Oulu, Santeri Oivärinen. Ja Suomen mestaruusmiehet 61.2 kiloa. Espoon keähai Max Hynninen. Maailmanottelun voittajalle ja kaikille mitalisteille.